Joo, kyllä. Joo, eikä olla fillari on aika uudenkarheena ja Spiltama fillari, mutta ei siinä ole ilmaa kummeissa saatana. Täällä me Luhkalassa möyritään. Niin on, niin se saatana on, ei siinä muu auta. Että... Istu siinä, Mari. Valmistautukohan vasta iskuun. Käy niin. Ei kun nappi päälle. Kyllä. Ihan lepikossa saatana. Meni vähän liian köykäisesti. Meni liian köykäisesti. Kato, orava menee tuossa. Ollaan täällä jossain saatana mäen päällä perkele ja Jari hulluilee tän saatana ruiserinsa kanssa. Ollaan täällä saatana tällä lantikolla perkele. Valmistautukohan vasta iskuun. Keskellä mitään saatana ja ei vittu. Pes hulluilee perkele. En mä tiedä missä me ollaan. Saatana keskellä mettää ja Mustialan lammin ransää. Toi Jari hulluilee tällä autolla saatana ja koitetaan nyt selviä hengissä tässä pikkuhiljaa. Ei täällä Markku oo mitään. Jari on kans vähän hiivosa joo, ei siinä. Mut ei mitään, Pasi panna rimpautelle, tässä on nyt vähän kiinni pitelemistä. Panna soitelle, no moi. Joo. Arvaa sieltä järvistä kun se ei päästä. Nyt tähän se eskalotetaan tästä pieni, kun mä lauttaa jyrkää. Se tulee kans sieltä. Ei se sieltä perässä. Jumalauta hei. Mitäs hajos? Ei tästä on hajonnut mitään. Mä ajan tätä autoa, mulla ei tapana rikkoa, mä yleensä ajan. Jos sopii. Selvä. Tämmösiä pikkumäkiä vielä mennään ylös ja alas. Kesärenkaat vähän huonoilla. Mä luulen, että lasit tuli sisään saatana kun rupes helisee. Tämmösiä mäkiä. En mä mene sinne, nää ei pidä sivuttain yhtään. Erttu! Sulla on hyvät renkaat ja... Ei se haittaa. Vedä se romu pois erää. Hei, sieltä jäi kaikki lisäpitkät. Hei! Ne oli huonot jo muutenkin. Niin se jäi tohon kuuseen, kun oli poikittain se kuusi. Saatana. Ai, tältä